Sano loppuun. Pidä se mattoi. Ei. Meillä on lunta. Ei niinku Megan laittaa se kastuu. Me rakennetaan uusi talo. Se on täynnä lunta. Ei, me muutetaan tänne näin Rovaniemellä kohta. Siellä on kuulemma tehokkaammat. Siellä on tehokkaammat. Siellä on tehokkaampi jääkaappi. Mitä te käytätte jääkaappiin kesällä? Silloin tässä mennään kanttiin. Tai sitten me mennään Siperiaan. Riippuu vähän. Tällä. Alex, sä kuolit. Hei Onema. No. Oikka. Niin, sul kaatu netti. Vittu mua väsyttää. Mä muutin eilen tuossa koulupihalla. Mitä? Ai. Hei, minkä värinen talo teillä on? Valkoinen. Ei, nyt on hyvä. Ere, minkä värinen talo teillä on? Niinku ei teillä oo taloa. Minkälainen pakatin teillä on? Ei meillä oo. Meillä on toi pakastin ja jääkaappi samassa. Molemmat on Se on kyllä erittäin hyvä, kun ne on aina ihan jääs. Ai sä pidät pakasteet janakkeen. Juu. Meillä on leiväkki siellä. Maito on ihan hyvää siellä. Ah. Se on vähän kovaa, mut